Uusia teknologioita rakennusalalla. Teknologian osuus ja energian käyttö korjausrakentamisessa. Uusia digitaalisia teknologioita voidaan hyödyntää monin tavoin rakennushankkeen aikana. Esimerkiksi lähtötietoaineiston keräämisessä jo ennen rakennusprojektin aloittamista. Lähtötietojen keräämisessä, rakennuksen suunnittelussa ja mallinnuksessa käytetyistä teknologioista yleisimpiä ovat laserkeilaaminen, drone-ilmakuvaukset ja virtuaalitodellisuuden eli VR-teknologian hyödyntäminen. Rakennuksen toteutusvaiheessa teknologialla on tärkeä rooli seurannassa ja analysoinnissa, kosteusmittauksissa, laboratoriotutkimuksissa ja työmaan raportoinnissa. Myös rakennuksen energian käytön optimoinnissa ja paikallisessa energiantuotannossa suositaan usein teknologioita. Erityisesti korjausrakennushankkeissa kohdataan usein haasteita puutteellisten lähtötietojen osalta. Teknologiaa käyttäen olemassa olevat lähtötiedot voidaan varmentaa ja niitä voi tarkentaa ja tarvittaessa myös täydentää. Näin suunnittelu ja hankkeen aloittaminen tehdään mahdollisimman hyvien lähtötietojen varaan. Mitä haasteita tulee vastaan, kun vanhaa rakennuskantaa lähdetään korjaamaan? No hyvin monenlaisia haasteita. Se, että nyt korjataan jo nuorempaa rakennuskantaa, jotka on hyvin suunniteltu, niistä löytyy digitaalisiakin suunnitelmia, ja ne on samankaltaisemmin tehty, niin se kyllä helpottaa korjausrakentamista. Eli suurimmat haasteet on siellä vanhassa rakennuskannassa ja arvorakennuksissa. Eli ei tiedetä, mitä rakenteet pitää sisällään, ja siinä mielessä voi tulla yllätyksiä ihan sen rakenteiden takia, ja totta kai sitten myös voi löytyä suurempia vaurioita, mitä ei ole sitten kuntotutkimuksissa huomattu. Mitä lähtötietoja erityisesti vanhemmissa korjausrakennushankkeissa tarvitaan? Mitä enemmän sitä lähtötietoa on saatavilla, niin sen parempi. Ja vanhoissa rakennuksissa se voi olla vaikka tämmöisen lupa.kaupan kautta haettavia PDF-piirustuksia, suunnitelmia. Ne voi olla digitaalisessa muodossa, tai sitten ne voi olla esimerkiksi kaupungin museoilta saatavia niin kuin arkistomateriaaleja, valokuvia tai vaikka lehtikirjoituksia siltä tai lehtiartikkeleita sen kyseisen korjaushankkeen osalta. Teknologian avulla saa kerättyä tarkkaa, ajantasaista ja monipuolista dataa, joiden avulla suunnitteluvirheet vähenevät. Pohjapiirustukset voivat olla useiden vuosien takaisia tai jopa vanhentuneita, ja tiedot voivat vaihdella eri piirustuksissa tai eri dokumenteissa. Teknologiaa voi käyttää myös tallentamiseen, arkistointiin, yleiseen dokumentointiin ja 3D-mallinnukseen. Nykyään rakennus- ja korjausrakennushankkeissa on yleistynyt kohteesta tehty niin sanottu digitaalinen kaksonen. Digitaalinen kaksonen on digitaalinen 3D-malli, jota rikastetaan reaalimaailmasta kerätyillä tiedoilla projektin edetessä. Teknologian tärkein tehtävä onkin eri lähteistä saadun tiedon yhdistäminen ja sen selkeä esittäminen loppukäyttäjälle. Korjausrakentamisessa yleisimmin käytetyt teknologiat lähtötietojen kartoituksessa. Laserkeilaus, josta käytetään myös käsitteitä 3D-laserskannaus tai 360-mallinnus laserkeilaamalla. Tekniikalla luodaan jo mittausvaiheessa 3D-pistepilvi. Valokuvaus ja fotogrammametria. Valokuvista tai videoista yhdistetty 3D-mallinnus, joka voidaan toteuttaa myös drone-ilmakuvauksella tai 360-kuvauskameralla. Syvyyskamerat, RGB-D, värimallinnus, muun muassa strukturoitua valoa, stereonäköä tai time of flight TOF-tekniikkaa hyödyntäen. Laserkeilaus. Laserkeilaamalla mallinnetaan pistepilviaineisto, joka on kuvatarkka ja esittää kohteen geometria kolmiulotteisessa muodossa. Pisteitä yhdessä pistepilvessä voi olla satoja miljoonia. Laserkeilauksessa mittakeilaan lähettää lasersäteitä tiheänä rasterina. Keilain mittaa etäisyyttä ja säteen intensiteetin muutosta. Lisäksi keilain laskee kimmoamispisteen koordinaatit. Pistepilveä voidaan hyödyntää monella tavalla rakennesuunnittelusta korjausrakentamiseen, sillä 3D-mallista saa jopa millimetrin tarkkuudella mittoja ilman, että kohdetta täytyy käydä mittaamassa paikan päällä uudelleen.
Tämä helpottaa jälkeenpäin tehtäviä muokkauksia tai lisäyksiä, kuten hissikuilun lisäämistä tai esteettömyyskorjauksia tai tilan hahmottamista. Laserkeilausta voi käyttää myös maaston korkeusmittauksiin, esimerkiksi maanmittauslaitos on laserkeilannut koko Suomen. Drone-ilmakuvaus. Drone-ilmakuvauksella voi kerätä lähtötietoja valo- ja videokuvauksena tai lämpökamerakuvauksena. Kuvamateriaalia voi käyttää fotogrammetriaan yhdistelemällä useista kymmenistä tai sadoista kuvista 3D-mallinnuksia. Drone-ilmakuvauksen vahvuus on erityisesti vaikeasti saavutettavat vaikeat kulkuiset tai korkeat paikat, esimerkiksi vesikatot tai korkeat julkisivurakenteet rakennuksissa. Erityisesti korjausrakentamishankkeissa 3D-mallinnuksella voidaan tuottaa mittatarkkoja kuvamalleja julkisivun koristeellisista rakenteista tai muista rakennuksen elementeistä. Esimerkiksi maanmittauslaitos käyttää 3D-geometriatietoa ja kuvia sekä kohteiden 3D-heijastuvuuspiirteitä muun muassa kartoituksessa, ympäristön monitoroinnissa ja myös turvallisuuden ja ilmastonmuutoksen tutkimuksissa. Korjausrakentamisen osaamispolku JOTPA-koulutuksessa oli mahdollista suorittaa Traficomin avoimen luokan A1/A3 verkkoteoriakoe. Drone-ilmakuvauksessa tulee ottaa huomioon ilmailutoiminnan lakisääteiset lupa-asiat, esimerkiksi A1/A3 luvalla ei saa lentää alueella, missä todennäköisesti liikkuu ihmisiä. Immersiivinen teknologia. Immersiivinen teknologia yhdistää käyttäjän osaksi digitaalista kokemusta. Silloin käyttäjä ei ole vain katselija. Tämä voi tapahtua eri aistien kautta, erityisesti näkö-, kuulo- ja joskus tuntoaistin avulla. Käsitteitä. XR, Extended Reality, eli laajennettu todellisuus. AR, Augmented Reality, eli lisätty todellisuus. VR, Virtual Reality, eli virtuaalitodellisuus. VR-teknologia on monikäyttöinen rakennusalallakin. VR-laseilla voidaan tutkia esimerkiksi 360-kameralla kuvattua tilaa, harjoitella vaarallisissa tilanteissa toimimista tai tehdä esimerkiksi työmaakohtaisen perehdytyksen. VR voi myös hyödyntää suunnitteluvaiheessa 3D-mallinnetun tilan hahmottamisessa. AR on teknologiaa, jota asentajat voivat tulevaisuudessa hyödyntää älylaseihin lisättynä ja lisätä edelleen QR-koodin avulla virtuaalisen tietomallin asennettaville vesiputkille tai ilmanvaihtokanaville. VR-teknologia. VR on sitä, että me poistetaan kaikki tavallaan ne näkyvän ympäristön aistit, että me ollaan täysin virtuaalisessa maailmassa. Eli me laitetaan VR-lasit päähän ja me ei nähdä, mitä meidän ympärillä on. Mutta tämähän ei ole ihan niin absoluuttista nykyään enää, vaan useissa VR-laseissa esimerkiksi on kamerat, eli me välillä nähdäänkin se ympäristö. Ja AR taas sitten on ikään kuin sitä, että me koko ajan nähdään meidän ympäristö ja meidän näkyvään ympäristöön lisätään jotain objekteja. Se voi olla talomalli, se voi olla huonekalu, laitetaan lattialle ja mallaillaan sitä omassa kodissa esimerkiksi. Ja sitten jos me ajatellaan niitä käyttökohteita rakennusalalla, niin AR on ehkä enemmän sitä niin kuin mobiilipuolta. Eli nyt kun me ollaan siellä rakennuspaikalla, me halutaankin nähdä siellä oikealla työmaalla, miltä tämä talo tulee näyttämään, niin siellä me voidaan käyttää AR. Eli AR useinkin niin kuin on tavallaan enemmän mobiilia tietyllä tapaa. Eli me ollaan liikkeessä, se katsotaan vaikka kännykän läpi. On myöskin laseja olemassa, millä pystyy katsoa. VR taas usein sitten vaatii enemmän, että joko istut paikallaan, oot jossain huoneessa, mikä on vähän tyhjä, ettei hirveästi tavaroita. VR:ääkin välillä se tehdään niin kuin istutaan paikallaan tai seisotaan paikallaan. Joissain tapauksissa VR:ssä jopa liikutaan vähän. Mä sanoisin, että VR on yleensä tosi hyvä semmosessa niin kuin perehdytysmateriaalissa. Ennakoidaan jotain asioita, tutkitaan ja koetaan jotain vaarallisia tilanteita esimerkiksi. Tämmöisiä ihan koulukäytössä voisi olla perehdytystä esimerkiksi vaarallisiin tiloihin. On se sitten rakennusalan hallipuoli, miten käytetään tiettyjä työkaluja. Se voi olla puutyöpaja, metallityöpaja, se voi olla sähköpuolen halli. Eli kun meillä on tiettyjä vaaratekijöitä siellä,
niin voidaan perehdyttää opiskelijoita ennen kuin he menevät edes sinne niin kuin käytännössä sinne tilaan, niin voidaan perehdyttää tällä tapaa. Ja sitten usein pidetään VR-harjoitteita semmoisen lyhyinä. Ne voi olla 5 minuuttia, 10 minuuttia, 20 minuuttia yleensä maksimissaan. Ja niitä voi myös toistaa sitten. AR enemmän on ehkä siihen niin kuin visualisointiin ja kommunikointiin erityisesti vielä parempi työkalu. AR:ssä vaikka on arkkitehdin tekemä talomalli. Sitten siellä voi olla taas rakennuttaja, joka haluaa ymmärtää, mitä mihinkin kerrokseen tulee ja mitä erikoisuuksia siellä on, mitä eroavaisuuksia vaikka eri kerrosten välillä on, mihin tulee tietyt hätäuloskäynnit tai minkälaiset materiaalit sinne on tulossa. Niin mitä realistisempi malli meillä on käytössä ja sen tutkailu kaikille osapuolille, niin se helpompi on se kommunikointi ja ymmärretään, puhutaan ikään kuin samaa kieltä. No nyt jos meillä on oikea 360-kuva tai sitten virtuaalisesti tehty arkkitehtoninen malli, eli talo, jota ei ole vielä valmistettu edes, niin voidaan nähdä, että mille korkeudelle huonekorkeus asettuu, entäs ovien korkeus, ikkunat, näin poispäin, mitkä voi olla tosi hankalia välillä havainnoida sit viivapiirustuksista esimerkkinä. Teknologiat rakennusvaiheessa. Rakennus- ja korjausrakennushankkeen aikana on useita seurantaa ja analysointia vaativia toimenpiteitä. Rakenteille voidaan tehdä muun muassa silmämääräisiä arviointeja, murtolujuuden määrityksiä ja tiiveys-, ilmamäärä- ja kosteusmittauksia. Teknologioita hyödynnetään enenevissä määrin rakentamisessa ja jälkiseurannassa. Esimerkiksi etäluottavia mittalaitteita, datalokkereita voidaan jättää kohteen rakenteisiin ja käyttää muun muassa kuivumisen seurannassa, kosteusvaurioiden ehkäisyssä ja kosteushallinnassa. Muita yleisiä tutkimuksia ovat kosteusvaurio-, vesivuoto- ja ilmanvuotokartoitukset, joiden yhteydessä voi hyödyntää muun mittaustekniikan lisäksi lämpökameraa. Rakennuksen kosteusmittaukset ovat tärkeitä muun muassa sisäilmaongelmien havainnointiin ja rakenteiden vaurioiden kartoittamiseen vanhemmissa rakennuksissa. Uuden kohteen rakennusvaiheessa kosteusmittauksia on tärkeää tehdä, koska pinnoittaminen tai kosteussulun asentaminen voidaan tehdä vasta kun pinnoitettavat rakenteet ovat riittävän kuivia. Sisäilman kosteus on noin 3 grammaa kuutiossa korkeampi kuin ulkoilman kosteus. Siksi hieman alipaineen rakennus estää sisätilan ilmankosteuden siirtymisen rakenteisiin. Vuodot rakenteissa voivat aiheuttaa kosteuden pääsyn sisälle rakennukseen tai rakenteiden väliin, jolloin kosteus voi vaurioittaa tai vaarantaa rakenteiden laadun tai kestävyyden. Esimerkiksi maaperän kosteus voi nousta kapillaarisesti jopa 10 metrin korkeuteen erilaisissa materiaaleissa. Perustuksiin tuleekin tehdä minimissään 30 cm kapillaarikatko eli soratäyttö, joka estää maaperän kosteuden nousun rakenteisiin. Kosteusvauriot johtuvat yleisimmin rakennuksen sisäisistä ja ulkoisista olosuhteista, paineeroista tai rakenteista. Mittausten otto ja tarkastelu tehdään sisätiloihin rajoittuvista pinnoista, rakenteiden sisäosista, tuuletetuista rakenteista, maaperästä, salaoja- ja sadevesiverkostoista sekä tarpeen mukaan myös erityisistä kohdista, joihin kosteus voi kerääntyä. Tyypillisiä paikkoja ovat esimerkiksi rakennuksen ulkoseinillä ala- ja ylänurkat. Mittauksilla arvioidaan lämpö-, kosteus- ja virtausteknistä käyttäytymistä. Erilaisia mittauskohteita ovat muun muassa lämpö- ja ilmavuodot, kylmäsillat, kosteustasot ja erot, kosteusjakauma, kosteuden siirtymissuunta, kriittinen kosteuspitoisuus ja tarvittaessa myös mikrobikasvusto. Eri mittauksia. Elektroninen pintakosteusmittari. Suuntaa antava pintamittaus sähkön johtavuuden perusteella elektronisilla kosteusmittareilla täytyy ottaa pohja-arvo kuivasta kohdasta, sillä mittari ei anna absoluuttista arvoa, vaan verrattavan mittauksen. Puupiikkimittaus. Puupiikkimittaus tehdään puurakenteesta sähkövastusperiaatteella toimivalla mittausanturilla. Mittaus saadaan painoprosentteina, joka kalibroidaan sekä eri puulajeille että lämpötiloihin. Pitkillä piikeillä voidaan tehdä myös villatilan kosteusmittauksia. Porareikämittaus, RH-mittaus. Betoniin tehdään porareikä tiettyyn syvyyteen, yleensä noin 40% betonilevyn
paksuudesta, puhdistetaan imurilla tai paineilmaharjalla ja annetaan tasapainottua ympäröivän betonin kanssa noin 3-7 päivää. Pororeikään asennetaan tiivistetty mittaanturi, joka mittaa suhteellisen kosteuden betonin sisällä. Näytepalamittaus. Betonin pinnoitettavuus-kosteusmittaus voidaan tehdä mittaamalla suhteellisen kosteus näytepalamenetelmällä ennen päällystystä. Rakennusvalvonta ja haitta-aineet. Rakennus- ja korjaushankkeiden tärkeä toiminto on rakennusvalvonta, jolla varmistetaan rakentamisen lainmukaisuus ja rakennusmääräysten seuranta. Rakennusvalvojat varmistavat, että rakennusprosessi täyttää vaaditut laatustandardit ja että rakentaminen toteutetaan vaatimusten mukaisesti, mukaan lukien rakennustekninen toteutus ja dokumentointi. Rakennusvalvonta auttaa tunnistamaan mahdolliset ongelmakohdat ajoissa ja kehittämään parempia prosesseja. Erityisesti purku- ja korjausrakennuksessa on tärkeää huomioida myös mahdolliset haitta-aineet tai materiaalit. Näihin kuuluvat esimerkiksi lyijy, asbesti ja PAH-yhdisteet. Niitä voi esiintyä esimerkiksi rakennuslevyissä, tasotteissa, muovimatoissa tai palkatkoeristeissä. Haitta-aineista on tärkeää tehdä kartoitus- ja laboratoriotutkimukset, jotka tehdään muista mittauksista erillään. Energian käyttö ja varastointi rakennuskohteissa. Rakennus- ja korjaushankkeissa on tärkeää kiinnittää huomiota myös energiatehokkuuteen, tuotantoon ja käyttöön. Rakennusten energiankulutus aiheuttaa noin 30% Suomen kokonaiskasvihuonepäästöistä. Hiilineutraalisuustavoitetta ei ole mahdollista saavuttaa ilman olemassa olevan rakennuskannan energiatehokkuuden huomattavaa parantamista. EU:ssa on tullut voimaan energiatehokkuusdirektiivi, jonka tavoitteena on vähentää rakennusten kasvihuonekaasupäästöjä ja energian loppukulutusta vuoteen 2030 mennessä ja jonka tavoitteena on ohjata EU kohti ilmastoneutraaliutta vuoteen 2050 mennessä. Miten energiamarkkinat ja energiatehokkuusdirektiivit vaikuttavat energiatuotannon muotoihin? Joo, kyllähän se trendi on niin kuin EU:ssa ollut jo pidemmän aikaa se, että hiilellä on niin kuin ensinnäkin hinta, että jos sä tuotat energiaa, niin sä maksat sit siitä tuotetusta hiilitonnista tietyn niin kuin päästöoikeuden verran sitä rahaa, ja sehän ohjaa jo lähtökohtaisesti niin kuin energiantuotantoa sit niin kuin vähän hiilisimpiin muotoihin. Että hyvä esimerkki vaikka just hiililauhdevoiman niin kuin merkittävä väheneminen ja myös se niin kuin hiilen energiakäytön lailla-kielto 29 vuonna, niin ne on tommosia niin kuin konkreettisia esimerkkejä tuosta puolesta, että tuotanto niin kuin vihertyy, plus sitten se, että alkuperätakuilla on myös hintansa, eli jos sä ostat vaikka sähköä ja haluat siihen sitten varmuuden, että se on niin kuin kestävin menetelmin tuotettu, niin se voi ostaa alkuperätakuun, ja niidenkin hinnat on sitten niin kuin pitkässä juoksussa kuitenkin noussut, ja se antaa sitten myös niille, jotka rakentaa vaikka uutta sähköenergiakapasiteettia, niin niille myös lisää insentiiviä tehdä niin kuin esimerkiksi tuulivoimaa tai aurinkovoimaa, josta sitten saa myös sit sen alkuperätakuun, millä voi sitten myöhemmin käydä kauppaa, kun se laitos on käynnissä. Ja sitten nämä energiatehokkuusdirektiivit, mitä nyt tuolta EUsta on tullut, niin kyllähän ne ohjaavat sitten myös siihen, että se kaikki rakentaminen ja myös se niin kuin, käytön aikainen energian käyttö olisi niin kuin mahdollisimman kestävää ja just se, että puhutaan vaikka näistä erinäköisistä E-lukuraja-arvoista uudisrakennuksille ja myös näille niin kuin oleville rakennuksille, niin ne ohjaa sitä toimintaa vahvasti siihen suuntaan, että ne niin kuin rakennukset käyttäisi mahdollisimman vähän energiaa ja mahdollisimman vähän niin kuin fossiilista energiaa. Energian käytössä ja siirtymisessä uusiutuvaan energiatuotantoon on tärkeää myös tehostaa energian kulutusta. Energian tuotannossa hyödynnetään jo paljon uusia teknologioita, erityisesti uusiutuvan energiatuotannon alueella. Globalisaation ja teknologian kehityksen myötä markkinoille on tullut paljon uudenlaista teknologiaa, laitteita ja järjestelmiä, joita voitaisiin nykyistä paremmin hyödyntää myös uudis- ja korjausrakennushankkeissa. Etenkin energian käytön ja tehostamisen ohjauksessa on potentiaalia. Energiatehokkuutta voidaan parantaa pelkästään käyttöteknisillä toimenpiteillä jopa 10%. Mihin energian käytössä kannattaa kiinnittää huomiota? Aika moni niin kun, yritys on tosi niin kun vastuulliset ja korkearentoiset tällaiset niin kun ilmastotavoitteet esimerkiksi. Ja moni yritys sit, niin kun pääsee niihin tavoitteisiin aika nopeastikin sillä, että ne ostaa vihreää niin
kuin energiaa. Ja se on niin kuin tosi hieno juttu, että yritykset panostaa siihen niin kuin vastuulliseen energian käyttöön ja sen energian hankintaan. Ja se vaan käy sit monesti sillain, että mennään ehkä niin kuin yksi steppi liian nopeasti siihen niin kuin vastuullisen energian hankintaan, eikä siinä mitään. Silloin jää monesti sitten huomaamatta ehkä se, että siihen omaan energian käyttöön voi vaikuttaa tekemällä niin kuin hyvää ja systemaattista työtä sen energian käytön alentamiseksi, heikentämättä esimerkiksi niitä sisäolosuhteita. Tulee paljon uutta teknologiaa laitetasolla ja myös niin kuin järjestelmätasolla, että me voidaan niin kuin hyödyntää esimerkiksi tekoälyä sisäolosuhteiden optimoinnissa, talotekniikan ohjauksessa, kaikennäköisissä asioissa tässä niin kuin meidän alalla. Että kyllä se niin kuin vaatii myös sitten meiltä, ketkä tässä alalla niin kuin jo toimii tai on tulossa alalla, niin vaatii tosi paljon niin kuin osaamista ja nimenomaan tällaista niin kuin, niin kuin ICT-osaamista ja sitä niin kuin, ymmärrystä siitä, että mitä nämä nykyaikaiset ohjausratkaisut ja mitä esimerkiksi se tekoäly voisi niin kuin mahdollistaa. Pitää oppia käyttämään sitä tiedonhakukeinoa, mutta myös ymmärtämään, että mitä asioita sitten esimerkiksi tässä niin kuin talotekniikan korjausrakentamisen alalla pystyy sitten saavuttamaan esimerkiksi tällaisilla koneoppivilla algoritmeilla. Uusiutuvia energiamuotoja ovat muun muassa maalämpö ja aurinko, vesi ja tuulienergia. Erityisesti aurinkoenergia ja maalämpö ovat energiatuotannon muotoina yleisiä paikallisessa käytössä. Nykyään aurinkopaneelit ovat helposti saatavilla yksityiseenkin käyttöön. Aurinkopaneelit voidaan asentaa rakennuksen katolle, jolloin ne voivat sekä auttaa lämmön keräyksessä että vähentää lämpimällä säällä viilennykseen kuluvan energian määrää. Maalämpöpumppujen lisäksi myös ja ilmavesilämpöpumppujen tunnettavuus on kasvanut. Uusiutuvilla ja energiatehokkailla energiamuodoilla ja biopolttoaineilla on kasvava rooli globaalissa energiatuotannossa. Kasvavan kysynnän vuoksi teknologian kehittäminen ja syntyvät uudet innovaatiot ovat yhä tärkeämpiä. Eri alueilla päästöt muodostuvat hieman eri tavoin, joten niiden vähentämiseen voi olla hieman erilaisia ratkaisuja. Esimerkiksi maaseudulla uusiutuvia energiamuotoja hyödyntävä hajautettu energiatuotanto ja energiansäästöt voivat olla käyttökelpoisimpia. Vastaavasti kaupunkialueella voi olla tehokkaampaa kannustaa asukkaita käyttämään uusiutuvaa lähienergiaa ja siirtymään keskitettyihin älykkäisiin energiaverkkoihin, joissa hyödynnetään seinä- ja kattopinta-alaa aurinkovoimaloille.